löyksikin sinne. Ota nyt niistä. Niin. Ota sä nyt. Joo. Nyt säkin sit sinne. Ota silleen, että ne näkyis kaikki. Ei. Tule vetän. Tänne voi. Tule tänne näin. Minä paijan. Tule tänne. Tule tänne. Tule tänne. Niinkö meidän tulee mukaan? Joo. Tule tänne. Sari vähän paijaa. Tule vaan. Etkö tuu? Nyt. Tänne. Tänne vaan. Nyt tänne. Niin. Tere. Tule tänne. Tule tänne. Tule vaan. Tule tänne paijasta. Otitko se jo? Tule. Eikö tullut kun... Niin. Oi, mene kyllä nätisti maahan. Mene nätisti maahan. Mene. Yes. Tyttö repinä jo paperi. Joo, se länkkäri lähti liikkeelle. Jos sanot, että pitäisi lähteä hakemaan Helsingin Sanomia, niin ne on parempia, niissä on niitä nitoja. Niin, joo, se on. Joo, se on ihan tosi. Ota Jesse pois tuolta koiralta tuo. Ota Jesse, saat siitä, Jesse, saatko siitä yli? Saatko se lehenpalan pois? No en mä ehkä nyt. Et sä yletä se. Miten ratkaita? En mä tästä ylitä sinne. Et sä yletä se. Kun minä käyn yletä. Mä voin kohta ottaa sen siinä. Menee maahan näin. Ja sitä. Maahan menee paija. Näin. Maahan menee paija. Niin. Niin.